No niin, ja täällä sitten taas käntillä. Ei vittu! Oi jumalauta! Jumalauta! Ei vittu! Nonni! Vittu! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Mun nimi on Ismo Laitela. Ai. Vittu, nyt mä sekoisin. Ken leikkiin ryhtyy, se leikin kestäköön. Vittu. Mitä? Sehän meni aika hyvin, Sönkkö. Herratkin on tähän kuututtu Turpa kiinni, Sönkkö. Tajutko se, miten säälittävältä se kuulostat? Todella surkea tapaus.